nyt taas napakka vasen. Ja laite kun remähtää, niin koira irti, eli puotat hihna, pysähdy ja käännyt laitetta. Joo, viivaa myötä kävelee. Sitten ei kun vaan menossa. Kunnon kuin lenkillä. Mene puoleen välin kohti laitetta. Niin on. Katso laitetta. Mene aivan laitteen eteen. Katso laitetta. Noin on hyvä ja keuu. Hyvä, sit tulevan takaisin. Olen samaa mieltä. Joo, kyllä se katseen piti. Sitten ohitukset tapahtuu taas samalla tavalla pitkällä linjalla. Nyt ollen vaan silleen, että kävelet viivaa myöten, käy tuolla tuon hakkelin kohdalla pyörähtämässä ja tulet takaisin viivaan. Sitten ei kun menossa. Oho, tää ei ollut kyllä ihan tarkoitus näin paljon levätä. Tulihan se videolle tämä minun täydellinen potku. Mä loistan taas. Teletappien tyylillä viivalla uudestaan. Ettekö näin? Ammutaanko koiralle? Ammutaan vaan. Mutta ei koiraa. Hyvä, me lähdetään sitten.